Kiitoksia. Joo, eli tosiaan Hanna Tulensalo ja olen kehittämispäällikkönä Pelastakaa Lapsissa, nykyinen työpaikkani, mutta pitkään tehnyt lastensuojelun kehittämistä pääkaupunkiseudulla eri yhteyksissä. Ja olen ollut siis tämän erityistason monitoimijainen arviointityöryhmän toinen puheenjohtaja. Ja sitten Kirsti Kumpulainen on mun puheenjohtaja parini, ei päässyt tänne, tulee Kuopiosta, niin sitten on hankalampi tietenkin aina kulkee. Ja sitten Arja Ahanen on ollut meidän ryhmän sihteeri ja Marjatta on ollut sitten toinen sihteeri. Ja Marjatta vähän niin kuin sitten vähemmän pystynyt osallistumaan, kun enimmäkseen on tämän matalan kynnyksen toiminnoissa ollut. No mun otsikko on ensinnäkin monitoimijoiden arviointi. Sitten yritän samalla tässä vähän, että miten tämä, missä kannattaa olla, että ääni kuuluu parhaiten, mutta ei liian kovalla. Se oli laitettu tähän palvelutarpeen arviointi erityisen vaativan tason näkökulmasta, mutta mä en puhu pelkästään palvelutarpeen arvioinnista ja tuun siihen, miksi en puhu, vaan mä puhun nyt niin kuin monitoimijaisesta arvioinnista. Mutta kylläkin nyt erityisesti sieltä lastensuojelun näkökulmasta ja sieltä erityistason näkökulmasta, ainakin tässä niin kuin alkuvaiheessa, eli kun mä vähän vielä taustatin sitä jotenkin, että mistä nyt tähän tullaan, tähän niin kuin monitoimijaiseen arviointiin lastensuojelun näkökulmasta, niin nyt tässä on muutama esimerkki siitä, että missä kaikessa se on tullut esille, että tarvittaisiin tämmöistä. Toimivan lastensuojeluselvitysryhmän loppuraportissa on todettu näin, että tarvitaan lastensuojelutarpeen ja lapsen hyvinvointikehityksen arvioinnissa strukturoituja, dokumentoituja ja tutkimukseen perustuvia tilanteen arviointimenetelmiä. Ja sitten vielä ihan tässä tuoreessa, juuri ilmestyneessä Lastensuojelun keskusliiton rajapinnoilla tutkimuksessa, niin edelleen tulee esiin aika voimakkaasti tämä tarve niin kuin siihen yhtenäiseen systemaattiseen arvioinnin viitekehykseen. Että lastensuojelun kontekstissa tämä on jotenkin ollut aika silleen pitkällä ajalla aika selkeä niin kuin tarve, mitä siellä kentällä tarvitaan. Vaikka sitten toisaalta meillä on sitä myöskin kehitetty, mutta se kehittäminen ehkä on keskittynyt siihen niin kuin alkuvaiheen arviointiin. Eli silloin, kun vielä puhuttiin lastensuojelutarpeen selvityksestä, niin se on ollut niin kuin se painopiste niin kuin siinä keskeisesti. Että sitten tämmöisestä niin kuin laajemmasta yhteisestä, niin se tarve on ollut siihen aika kova. Ja sitten tästä tarpeesta jotenkin lisää, että mulla on jotenkin niin kuin pikkuhiljaa tässä alkanut hahmottumaan koko tämän niin kuin LAPE-prosessin aikana, että miten itse asiassa niin kuin tämän prosessin aikana tämä tarve onkin niin kuin laajentunut. Että nyt on alettu puhumaan siitä niin kuin eri palveluja yhteensovittavasta systemaattisesta arviointimallista ja yhteisestä viitekehyksestä. Et jotenkin, ja vielä niin kuin tämänkin aamupäivän aikana jotenkin mulle on tullut semmoinen kirkastuminen siitä, että miten niin kuin ison lippaan avaamisen ääressä me ollaan, kun me puhutaankin tämmöisestä niin kuin yhteisestä monitoimijaisesta arvioinnista, joka siis jotenkin niin kuin edistäisi sitä lapselle perheen avun ja tuen kokonaisvaltaista kartoittamista ihan sieltä perustasolta lähtien ja sitten liittyen siihen niin kuin siirtymään lastensuojelun tai erityispalvelujen piiriin. Eli tämmöisellä tämmöistä niin kuin jatkumollista kokonaisuutta ollaan jotenkin nyt mun mielestä niin kuin ensimmäistä kertaa luomassa. Ja mitä sitten nyt tässä kanssa ihan vaan muutama, mitä otin esimerkiksi siitä, että mitä taustalla kuitenkin jo on, mitä tässä meidänkin työryhmän työskentelyssä on sitten pyritty hyödyntämään sen verran, kun se tässä ajassa on ollut mahdollista. Eli meillähän on aivan upea laajan terveystarkastuksen ohjeistus, niin kuin todella mittava kokonaisuus kuvattuna, joka on pakko myöntää, että aukeni itsellekin vasta niin kuin tässä kohtaa, että meillä on niin kuin näin valtavan hienoa pohjatyötä siellä olemassa. Että ihan hyvä, että alkaa selkiytymään ja niin kuin laajentumaan omakin näkemys. No sitten on lastensuojelun näkökulmasta tehty tämmöinen arviointijulkaisu, joka tässä syksyllä
nyt sitten tuli verkkojulkaisuna lapsen elämäntilanteen ja työn tarpeiden. Lapsikeskeinen monitaimien arviointi, jossa ollaan sitten pyritty avaamaan esimerkiksi erilaisia käsitteitä ja sitten niin kuin kaikenlaisia kokemuksia, mitä lastensuojelussa on siitä kun erityisesti alkuvaiheen arvioinnin kehittämisestä. Ja muun muassa Lasse-hanke on ollut siinä hyvin vahva yksi toimija, ja jota kautta on tullut näitä tekstejä sitten tähänkin julkaisuun. Ja myöskin Lasse-hankkeen loppuraporttiin on koottuna lastensuojelun näkökulmasta hyviä arvioinnin käytäntöjä. Että tällaista muun muassa on siellä taustalla. Mutta mikä nyt sitten on tämän meidän syksyn työskentelyn tavoitteeksi hahmottunut, niin on tämän kaltainen, että luoda monitoimijaisen arvioinnin malli, joka on lapsen ja perheen sekä eri ammattilaisten yhteinen työväline sellaisissa tilanteissa, joissa lasten ja perheen tuen tarve on monialaista. Ja että heidän myöskin tilanteen ymmärtäminen ja tarpeisiin vastaaminen edellyttää niin kuin lapsen ja läheisten lisäksi usean eri ammattilaisen osallistumista siihen arviointiin. Ja me ollaan tehty nyt siinä meidän ryhmässä semmoinen ratkaisu, että me ei olla lähdetty oikeastaan ollenkaan näihin niin kuin rakenteelliselle tasolle miettimään sitä, että mistä arvioinnista nyt on niin kuin kysymys. Että me ei olla paikannettu, että tämä on nyt vaan palvelutarpeen arviointi, tai että tämä on vaan palvelutarpeen arviointi, jonka yhteydessä tehdään lastensuojelutarpeen arvio, tai että tämä on niin kuin vaan joku suunnitelmallisen työskentelyn tilannearvio, vaan me ollaan niin kuin lähdetty siitä, että me pyritään luomaan niin kuin semmoinen yhtenäinen kehys sellaiselle arvioinnille, jonka tarkoitus on muodostaa kokonaisnäkemys lapsen ja perheen elämäntilanteesta, tuen ja palvelujen tarpeesta, ja joka niin kuin jatkuu sen asiakkuuden ajan. Että ei ole vain yhteen kohtaan kiinnittyvä, vaan niin kuin tämmöinen jatkumollinen, ja missä sitä tietoa kertyy ja karttuu, ja että sen myötä siihen arviointiin tulee mukaan myöskin se palvelujen vaikutusten arviointi. Eli ei aina pelkästään katsota sitä lapsen ja perheen elämäntilannetta, vaan että miten on pystytty jo vastaamaan niihin tuen tarpeisiin. Eli aika iso kokonaisuus. Ja meillä oli aika kunnianhimoiset tavoitteet, että tuottaa yhteistä arviointia ohjaavan viitekehyksen ja malli, joka sisältäisi toimintaperiaatteet, teemat, keskeiset menetelmät ja välineet sekä dokumentoinnin. No käytännössä me ollaan ehditty käydä läpi toimintaperiaatteita, ja sen jälkeen me ollaan keskitytty siihen teemakokonaisuuteen tai viitekehys, mitä erilaisia teemoja se yhtenäinen viitekehys pitäisi sisällään. Ja itse asiassa siitä mä nyt kerron sitten seuraavaksi, että minkälaiseen ensimmäiseen ehdotukseen ollaan nyt sitten sen työryhmän kanssa päädytty. Ja osin aikataulullisista syistä, niin sitten ollaan toki ihan tämän puheenjohtajiston kanssa sit loppuviimeksi niin kuin kiteytetty sitä, että käyty keskustelua ryhmässä, mutta sitten ihan viimeisimmän kiteytyksen ollaan tehty sen ryhmän kanssa. Ja mä näytän ensin tämän koko kuvan, ja sitten mä otan nämä jokaiset kolmiot tästä vielä erikseen. Mutta tässä se nyt niin kuin kokonaiskuvana. Ajatus siitä, että mitä se niin kuin yhtenäinen kehys voisi pitää sisällään, eli mitä kaikkia osa-alueita tarvittaisiin, jotta saataisiin se kokonaisnäkemys lapsen ja perheen hyvinvoinnista. Ja tässä on hyvin paljon samoja asioita kuin on esimerkiksi laajassa terveystarkastuksessa, mikä on mun mielestä tietenkin kauhean hyvä asia, koska olisi varsin outoa, jos olisi kovin erilaisia ajatuksia ja näkemyksiä siitä, että mitä sen pitää pitää sisällään. Mutta mä lähden liikkeelle tästä ihan ytimestä. Eli nyt olemme kuvanneet sitä niin, että siinä arvioinnin keskiössä on lapsi, lapsen vanhempi tai kenties joku muu läheinen ja ammattilainen tai eri ammattilaisia riippuen siitä, että tarvitaanko siihen sitä nimenomaan sitä monitoimijuutta ja ketä siihen tarvitaan sitä arviointia yhdessä tekemään. Mutta se ajatus, että lapsen tieto on aivan keskeinen asia, ja sen lapsen läheisen tieto on aivan keskeinen asia siinä, kun sitä arviointia tehdään. Eli lapsi ja perhe on siinä keskiössä.
Mutta sitten siihen tarvitaan myöskin sitä ammattilaisten tietoa ja ammattilaisten näkemyksiä. No sitten tämä lapsen tieto osana arviointia, niin halusimme, että lapsikeskeisyys on kansainvälisestikin tullut esiin, että on hyvin niin kuin vahvasti sitä laadukkaan arvioinnin yksi periaate. Ja meidän ajatus on se, että se lapsen niin kuin käsitys siitä omasta arjestaan ja elämästään pitäisi olla sen arvioinnin ihan keskeinen asia. Ja tähän otettiin sit pohjaksi lapsen hyvinvoinnin malli, eli malli, joka on syntynyt sitä kautta, miten lapset itse määrittävät niitä asioita, mitkä tuottaa heille hyvinvointia. Eli sitä kautta tulee sitten se ajatus siitä, että arvioinnin aikana pitäisi saada lapsen kanssa kuvaa siitä, että miten lapsi kokee oman perheensä, miten kokee omat kehitysympäristönsä, sen päiväkodissa olon tai koulussa olon tai vapaa-ajan ja sitten ne läheiset suhteet, ystävyyssuhteet. Ja lasten näkemys on se, että ihan aivan olennaista on myöskin se, miten lapsi kokee ne ihmissuhteensa, ne läheiset ihmissuhteensa ja miten turvalliseksi hän kokee olonsa. Ja myöskin se, että minkälainen lapsella on se käsitys itsestään. Eli nämä asiat olisivat siellä yhtenä keskeisenä asiana. Mutta sitten ihan se niin kuin koko kuva. Siihen tarvitaan vielä sit näitä kulmia lisää. Eli tähän ollaan nyt sit laitettu lapsen terveys, kasvu ja kehitys yhdeksi kulmaksi. Ja sitten on vanhempana toimiminen. Ja sitten on tämän lapsen ja perheen sosiaalinen hyvinvointi. Perhe- ja ympäristötekijät. Ja pyritty kokoamaan tänne alle niin kuin niitä kaikkia olennaisia asioita, että mitä sitten pitäisi tässä kohdin muistaa ja selvittää ja puheeksi ottaa yhdessä lapsen ja lapsen perheen kanssa. Ja tässä on hyvin paljon myöskin taustalla sitten kansainvälistä arvioinnin kehittämistä. Eli Skotlannissa on hyvin tämmöinen laaja viitekehys olemassa Briteissä ja Ruotsissa. Että tässä on hyvin myöskin niitä samoja elementtejä olemassa, jotka jo osin on Suomen lastensuojeluun myöskin rantautunut. Että on myöskin ihan tuttuja piirteitä sieltä ja niistä malleista. Ja näitä on tarkoitus, että täytyy sitten toki vielä avata lisää, mutta tässä nyt tämä ensimmäinen niin kuin yritys saada sitä kuvattua kuitenkin yhteen kuvaan. No sitten on tämä hirveän iso kysymys, että miten, jota me ei olla ihan hirveän paljon tietoisesti vielä otettu käsittelyyn, että ollaan yritetty keskittyä tuohon niin kuin sisältöön. Mutta jonkin verran tietysti sivuttu myöskin sitä ja paljon oltaisiin haluttukin keskustella tästä aiheesta, mutta aikapulan vuoksi ei niinkään. Mutta, mutta tässä nyt niin kuvausta siitä, että miten niin kuin peruspalveluissa tehdään niin kuin paljon sitä arviointia, mutta että valtaosa voidaan tehdä lapsen ja perheen ja työntekijän niin kuin kahden keskisinä. Ja se, että mä puhun monitoimijaisesta arvioinnista, niin se ei tarkoita sitä, että aina ja joka paikkaan täytyy niin sanotusti väkisin tunkea se monitoimijainen, vaan sitä täytyy tehdä silloin, kun on niin kuin se ajatus siitä, että nyt tähän tarvitaan niin kuin muita. Mutta että sitten monitoimijuuden tarvetta on niin kuin arvioitava tilannekohtaisesti ja yhdessä asiakkaiden kanssa. Ja että niiden muiden toimijoiden mukana tulo täytyy jotenkin myös vahvistaa sitä asiakkaan omaa toimijuutta. Ja tämä on se iso kysymys, että no, koska se kynnys sitten ylittyy, että tarvitaan niitä monia toimijoita ja siihen niin kuin toivottu, että siihen täytyy saada välineitä ja jotain niin kuin apua, että no, millä mä sitten arvioin sitä, että koska mä tarvin tähän niitä
muita. Mutta sitten tästä niin kuin itse monitoimijuuden toteutumisesta, niin sitä ehdittiin ryhmässä jonkun verran sivuamaan, että sitä voi toteuttaa monella tapaa, että ei ole olemassa yhtä tapaa vain, joilla sitä toteutetaan, vaan tässä on nyt esimerkiksi 4 tapaa, miten sitä voi toteuttaa. Että hyödyntämällä jo olemassa olevaa tietoa. Ja se tuli tuossa aamupäivällä musta esiin kauhean niin kuin selkeästi, että erityispalvelussa niin kuin täytyy hyödyntää sitä peruspalveluissa jo kertynyttä tietoa, jo olemassa olevaa tietoa. Ja siihen meidän pitäisi löytää niin kuin ne keinot ja konstit ja se viisaus, että miten se ihan oikeasti saadaan käyttöön. No se voi olla myöskin konsultointia. Se voi olla sitä, että kysytään ja ollaan niin kuin yhteydessä. Tai voidaan vaikka sopia muista arvioinneista tai tutkimuksista. Tai sitä voidaan lähteä jo tekemään niin kuin konkreettisemmin yhdessä, esimerkiksi yhdessä työparina. Tai sitten sitä voidaan tehdä niin kuin todella yhdessä monen toimijan kanssa, niin sanotusti saman pöydän ääressä. Mutta se on vain se yksi tapa tehdä ja toteuttaa. Mutta nämä on varmaan sellaisia asioita, mitä nimenomaan niin kuin täytyy ehdottomasti avata lisää. Että miten sitä sitten tehdään. Ja sitten on mulla vielä itse asiassa viimeinen dia, jossa on myöskin paljon näitä asioita, että mitä kaikkea täytyy vielä tehdä. Ja tässä itse asiassa lue, kun nyt vasta jotenkin mulla tuossa aamupäivän aikana, mä ajattelin, että yksi niin kuin ihan keskeinen asia, mitä meidän täytyisi jatkossa tehdä niin kuin yhdessä erityispalveluiden ja matalan kynnyksen palveluista, niin kuin, että lähteä avaamaan sitä, että mitä me tarkoitetaan sillä arvioinnilla. Että nyt jotenkin mulle niin kuin valkeni se, että miten me voidaan ajatella siitä aika eri tavalla, tai se ei ole niin kuin selvää, että miten me ajatellaan, että mitä se niin kuin tarkoittaa ja mitä siinä arvioidaan. Että semmoista, että jos me oikeasti halutaan, että se on semmoinen yhteinen viitekehys, joka lähtee sieltä peruspalveluista ja jatkuu sinne erityisen vaativalle tasolle, niin semmoinen yhteinen näky siitä, että mitä me tarkoitetaan sillä arvioinnilla. Ja sitten ihan konkreettisesti monia asioita, että mitä yhteisen mallin tai yhteisen viitekehyksen käyttöönotto sitten edellyttää. Että onko se koulutusta, miten sitä organisoidaan, minkälaisia resursseja tarvitaan, minkälaiset yhteistyörakenteet, minkälaista johtamista se edellyttää. Ja sitten varmaan tarvii ihan vielä työstää tätä niin kuin koko viitekehystä, mutta sitten myöskin niin kuin suosituksia kenties keskeisistä arvioinnin välineistä, joita siis niitäkin on jo olemassa ja käytössä, mutta että halutaanko me sopia jotain myöskin semmoisista niin kuin yhtenäisistä tietyistä välineistä, mitä käytetään. No sitten tämä dokumentointi on aivan yksi erittäin olennainen kysymys. Että ylipäätään dokumentoinnin käytäntöjä täytyy pohtia edelleenkin. Ja kenties niin kuin yhteisen dokumentointialustan kehittäminen voi tulla kyseeseen. Että jos me halutaan, että on yksi yhteinen arviointi, niin mikä on niin kuin se alusta, mihin se arviointi sitten viedään. Ja sitten on tullut esiin, että monipuolista vaikuttavuustietoa myöskin tarvittaisiin, että mitä se monitoimijuus tuo, että miksi se monitoimijainen, miksi täytyisi tehdä tuo monitoimijaisesti, että mikä on se vaikuttavuus sen tapaisessa niin kuin arviointityöskentelyssä, että vielä ihan niin kuin niinkin periaatteellisesta kysymyksestä. Mutta tämä oli tämä, mitä mulla oli nyt, ja sä et ole ainakaan vielä viittoillut, että... Tehtäisikö samalla tavalla kuin äsken, että otettaisiin molemmat puheenvuorot ja sitten avataan keskustelua? Kiitos, se on varmaan Anna, järkevää. Tervetuloa, Mia. Tiedätkö se, missä sun diat on, vai tuleeko teki?